Kyllä se pikkuhiljaa rupeaa vettymään, kun nyt en enää hypi yhtään. En mäkään liikaa. Huomasin, että tuossa loikkuu. Heti jalka niin. Eikä tuli käärme. Mulla lausirasti sattuu yläselkään. Mä varmasti kun mä lähdin juoksemaan silleen tästä niin pois, niin siinä se trevähti helposti. Joo. Ei tule mitään väliä kumpi pää. Vanhus tulossa kun enää selväksi tuommoista. Kertaa auttiin lastelee. Ainakin nyt se on vähän Joo, ymmärrän. Hyvin niin. Se on vähän nopeampi, joo. Se on ihan hyvä, että se on vähän nopeampi. saa ollakin. Niin. Raudan lihat täällä palaa vaan. Toinen suunta. Miekkiä puskee tää kylykset sulla. Ajaa. Sehän voi vittu. Sami. Niin, sen se Sami ja sit on sun takamukseen vai? Mä tiedän. Se oli hyvä kun Sami. Ouch. Niin, jos ei Sami... No niin, nyt mä tää rupahtelin vasta. No menen. Mä menen nyt. Eikä vähän kiinnostaa. Täs pitää ruveta tekemään itselleen haasteita. Sitä on saada asaria toi. Siinä vaan pitää luottamista, että toinen lähtee eestä. Raunoita. No hei.